se ei ollut kiva, että hylkäsitte mut sinne maastoon. No anteeksi, me emme vaan haluttu. Mut siis, jäädäks tänään Kallille salayöksi? Tai niinku silleen, joo, se olisi kivaa. Eiks ookin? Jep, ja aina tänään mä saan uuden hepaan. Oh my god, taas. Jep. Ja sen nimi on Ässä. Yes. Sieltähän ne tuleekin. Yes. Minkähän näköisiä ne nyt ne on? En tiedä. Hyvä tyttö. Tule. Niin tää pitää siirtää. Mitä te ootte muuneet hepasta? Siis se on aika hieno. Missä se paikka nyt on? Tossa teidän työn takaa. Jaa. Okei. Siis se on niin upee. Jep. Mä aion tänään mennä kyllä sille ratsasta ai heti. Joo. Just. Mä menen syömään kotiin. Nähdään sitten. Nähdään. Outoa. Iso valon näppäin. No, sain syötyä. Vielä toi piirretellä. Mä voisin mennä vaan se pienille päikkärille. Laitetaan vaikka puolen tunnin herätys. Valo kiinni. Niin millainen siis tulee? En mä tiedä. En ole kestänyt ihan ikuisuuksia. No ai jaa. Pip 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 pip. Vitsi mä pelästyin. Sitten tallelle. Mistä on? No se taitaa olla tuolla. Hei tytöt, tulkaa. No niin, osas et tulla. Jep. Miksi sulla kesti joku 2 tuntia? Kato kun äiti vaan se hidasteli. Joo, okei. Mut siis, joo mä menen laittaa ässän kuntoon. Okei. Laittakaa ne esteet. Jahas. Hyvä. Noniin. Hyvä.